No niin, moi kaikki, Soisoltsu täällä ja se on siis Santas Break-peli. Käydään testaa, koska miksei? Miksi Santas Break julkaisee pelin? En tiedä. Ja jos joku ei tiedä, niin Santas Breakhän on siis se suklaa. Siis mä voin sanoa, että tää ei ole mikään kaupallinen yhteisö. Mitä? 0 metriä. Tolleenko nyt mun eka veto veteen? No niin. Kokeillaan nyt ihan uudelleen. Tuossa on tommonen joku tilt ja sitten on speed. Speedin mä menen nopeampaa ja no se on joku tommonen ihme. No onks joku jarru? En mä tiedä. Ehkä. No niin, 3 kierrosta mennään. Mä kaaduin tietenkin heti taas, mutta ihan hyvin tää menee. Noniin. Lennä! Joulupukki, joulupukki, ai. Just tohon kulmaan kun mä koskin. Ihan sama. Noniin. Miten tää ei vielä kuollut? Lennä, nyt lennä! Come on! 15 metriä, uusi enka! Oh yeah! Sieltä, uusi enka! No niin. Pääsemme jo. Hei! No niin. Mene. Nyt taas speedi ihan pikkusen tolleen ja lennää! 23 metriä! Uusi enka! Yeah. Okei. Lennä joulupukki. Au. 15 metriä. No eihän toi nyt mikään enka ole. Mitä ihmettä? Ei mitään. Siinä ei tapahtunut mitään. Ei yhtään mitään. Mene. Joulupukki. Ja tässä vaiheessa mä voin sanoa, että muista laittaa tolle videolle like. Kato, taas uusi enkka. Kuitenkin muista liketä tätä videota. Eli mati. Like. Ja myös tilaa kanavan, eli subscribe. Te ette kuulu mitään. Miau. Joo. Onks tää nyt miten tässä sopis mitään? No, näköjään ei. Mä en pysty ainakaan ostamaan mitään. Mutta mikä tää on? En mä tiedä. Kuitenkin. 23 metriä taas! Mä haluan joku uuden enka. Noniin. Mä haluan kokeilla semmoista bäkkäriä, jos mä pystyn vetämään tossa mäessä. Katsotaan, pystyn mä vetämään tossa mäessä mikään bäkkäriä. No oli se ainakin yksi bäkkäri. Mä haluaisin tehdä niinku vaikka tuplabäkkäri, koska sitten triplabäkkäri. Testataan. Okei, toivotaan, että nyt tulee tuplabäkkäri. Ai. No toi ei kyllä oo mikään bäkkäri. Mitä ihmettä. Tää on vaan niinku tämmönen peli, jossa joulupukki laskee mäkiä ja hyppää. Noniin. Tee se bäkkäri. Siinä oli taas vaan yksi. No, ei voi mitään. No niin. Nyt tehdään se bäkkäri. No nyt toi oli voltti. Hei, ei toi ollut 0 metriä. Sain varmaan 16 metriä. Ainakin 16. Sanokaa, että se oli ainakin 16. Tää peli jotain bukas, mutta ihan sama. Ja mentiin selälleen, mutta 13 metriä. Eli jos toi oli 13 metriä, niin se toinen oli varmaan 20 metriä. Mene. Lennä. Mitä? Come on. No kommentoi alas, kuinka monta bäkkäriä tossa oli. Mun mielestä tossa oli ainakin 8 noita bäkkäreitä. Kommentoi alas, jos näit kunnolla. Ihan oikeesti. Kato. No nyt tossa oli, no jos aikaisemmassa oli 8, niin tossa oli 4. Ehkä 5. Mene. Moppa. Ai. Mitä ihmettä. No, tää on vähän tämmönen hassu peli. Niin. Noniin. Liuuu joulupukki. Liuuu. Vitsi. No. Tämmönen tää on tää joulupukki. Minkä takia tää joulupukki on menemässä jollain vitsin keikkotuolilla jossain
Pulkkamäessä, kun pitäisi valmistautua jouluaattoon. Niin. Ja nyt on siis 13. päivä joulukuuta, kun mä kuvaan tätä, niin sen takia tämä meni vähän Jopiin. Mutta siis, heippa!